Hola, meikäläisen nimi on Jon Elokso. Tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että minä loin uuden kanavan YouTubeen. Ja ne olet ne varmaan joko taas. Kyllä. No, minkäs aihe tällä kertaa? No. Sellainen kuin kävelykanava. Joo. Sen nimi on kävelykanava. Joo. Ja sinne tulee kävelyvideoita. Pelkästään kävelyvideoita. Ei mitään muuta kuin kävelyvideoita. Noin on. Ja miksi mä loin tänne sen kanavan? No sen takia, koska mulla on nyt nykyään tässä kanavalla projekti tavoitteena, että mä julkaisen tietyn määrän videoita nytten. Niin sen takia en miin tänne kanavalle enää tehdä kävelyvlogeja, kun täällä on just nytten tulee olemaan muan ne tietyt videomäärä, mitkä mä olin lyönyt lukkoja. Et joo. Sellainen kanava sitten, eli teidän on tehtävä, että käytte tämän kuvauksissa olevassa linkissä tilaamassa tämä kanava. Siellä ei ole yhtäkään videota vielä, mutta sinne tulee videoita sitten, kun jakso tehdä videoita. Et. Näin. Näinpäs päin. Toivottavasti tämä kanava pysyy hengissä, tämä kävelykanava. Sen oikeastikin nimi on kävelykanava. En keksinyt parempaa nimeä kuin kävelykanava. Et. Joo. Päätä sitten nuora kämely. Mä en mä varma luo kirjakanava ollenkaan, et kirjalukelut voi tulla tänne. Voi. Se yliskin nämä tavoitteista. Mä halusin tehdä kävelykanava. Näin on.
Mutta joo. Tämä video taitaa olla nyt. Sitten tässä mä vaan ilmoitin, että minä vaan nyt loin uuden kanavan. Että joo, hyvää yötä, nukkukaa hyvin. Tää tulee video kyllä aamulla, mutta tällä hetkellä on 23.43 on kello tällä hetkellä, kun tätä videota kuvataan, eli kohta 12 yöllä. Hyvää yötä. No, onko hyvä? Joo. En tiedä, miksi mä sanoin tolleen, mutta joo. Se on heipat. Moro. Tila kanava. Ja tila uusi kanava tuosta linkistä. Se on moro. Tila kanava. Niin. Et missä on mitään.